Joo. Siinä tuli meikäläiselle taas vaatteita. Piti tilata Disturbilta niin teepaita. Tuonne värikäs teepaita. Sitten on punaiset peryttely. Kato, nyt alkaa olla niinku väriä kuule miehelle. Tähän ihan pikkurilli pystyssä pitää ruveta kohta kulkemaan. Sitten on Disturbin teepaita. Katsottapas. Tuo. Disturbi on mulle niin sponsoroidut vaatteet niin monta kuukautta jo. Sitten on toiset peryttelyhousut ja sitten on tuommoinen pitkähihainen paeta ja tuommoinen black and white. Tuommoinen paeta. Ja sitten on vielä huppari. Tämä on niinku ihan niinku olisi tämmönen kalamiehen huppari, kun on tämmöiset maastokuvioiset hihat. Semmoset tuli hommattua. Kiitos Disturbille. Disturbille, niin sponsoroi meikäläiselle vuotta, niin ei tarvitse ainakaan itse nyt ostaa. Joo. Eikö siinä? Mitä sitä muuta kuuluu? No synnytys se lähestyy, isyyslomaakin lähestyy, niin uhkovata vahtia, että varmaan 3 viikkoa, niin luulen, että 3 viikon joulukuun 2. päivä on laskettu aika, niin ei siihen pitkään mene. Pitkään mene. Mitäs muuta, eikä sitä muuta on. Töitä ja treenannut ja huomusinhan minä meikäläinen nykyvästi käy. Paitsi viikonloppuisin sitten niin juoksentelen päivällä, mutta viikolla niin minä herreän 6 aikaa on nyt herännyt lenkille. Kuue akka herännyt lenkille ja köpsöttelemään ja näin. Ja se varmaan sitten niin se 12 tunnin juoksu niin se siirtyy ensi vuoteen. Minähän en siihen viralliseen tapahtumaan sitä pääsy juoksemaan, kun minä olin varaa sijalla siinä, mutta sinne ei paikkoa aakia, niin se pitää ensi vuonna juosta. Sitten jossa virallisessa kilpailussa. Se juoksumatto homma on sitten semmoinen, että mitä on tuossa matolla tosiaan, niin kuin kerran sanoin, niin juosun, niin se 12 tuntia siinä matolla, niin se on semmoista helvettiä, että kyllä se pitää raalapia sitä juoksemaan, raalata semmoisella reitillä. Eihän ne noissa kisoissa ne reititkään, mitä 12 tunnin, nehän yleensä ne on jotain kierroksia, kilometri pariin kierroksia, mitä juosta, niin yleensä ne jo suuri osa taittaa, että ne 12 tunnin juoksusta ole just raala, ratajuoksuja. Mutta hyvät juoksut tässä on kuitenkin nyt tälle vuodelle. Maaliskuussa aloitin juoksun ja puolimaratonin juoksi, sitten juoksin maratoni, sitten juoksin 60 kilometriä. Että ihan hyvät juoksut tuli alle, että noin niin nopeella aikataululla tuli aika kovat juoksut vedetty. 60 oli jo semmoinen, että
ties juos ties niinku että on juostu. Mutta eikä tässä sen ihmeitä on, että eikä tuossa oikein videotakka kerennyt tekemään, että mutta eikä tuosta meikäläinen ressiä ota, että tekee vittu silloin kun tekee. Näin poispäin. Mutta ei siinä mitään. Mitä ihmiset? Jatketaan harjoituksia ja ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmiin.